Niin moi vaan kaikille, meikäläinen on Pertti ja nyt me pelataan täällä Mineplexissä semmoista peliä kuin Team Deathmatch, eli Team Deathmatch. Eli sitten mennään vaikka portaalista. Eli tän idea on semmonen, että tässä on 2 eri puolta. Mä menen vaikka sinisiin ja sitten täällä on tämmösiä ilmaisia juttuja. Tossa on timantti, tossa on jutut. Sitten mä otan tän kullan aina. Toivottavasti mä sain sen. Saiks mä kullan? Sain, hyvä. Hui moi! Ja tässä kullassa on se hyödyllistä, että mä voin heittää tosta tommosen jääpommin. Ja tällä miekalla mä pystyn blokkaamalla mä pystyn ampumaan noita lumipalloja. Ja tässä on niinku idea, että se joka tiimi on vikana hengissä, eli jos mun tiimi, jos vaikka siniset kaikki on tapettu, sitten se joka vika, sitten punaiset voittaa. Eli vika niinku, et mene sinne meidän tukikohtaan. Ja tässä kannattaa pitää huoli, että vastustajat ei pääse teidän tukikohtaan, koska silloin jos se pääsee, se on eka voitto. Ja nyt jos tää video onnistuu, sitten mä teen vielä lisää näitä Mineplex-pelailuja ja voitte kirjoittaa sinne kommentteihin, että mitä Mineplex minigameja pitäisi pelata, siis mitä voi pelata tai mitä kannattaa pelata, ja sitten mä pelaan niitä. Ja nyt siniset voitti. Ja tällainen jakso tällä kertaa. Ja mulla on tämmönen skini ihan vaihteen vuoksi. Niin. Ja tällainen jakso tällä kertaa. Ja se olisi moi moi moi.